Snowfoamin peseminen on erittäin suosittua. Siihen on olemassa todella hyviä aineita, kalliita aineita, kaiken näköisiä. Mutta nyt on vuorossa testissä ProCleanin Snowfoam, joka on aika edullista tavaraa. Katsotaan, mihin tää nyt kykenee. Putsautu Snowfoamilla. Kyllä siitä kaikki irtopöly lähti. Yllättävän hyvin lähti myös tuosta takaluukusta se linnunkakka katolta myös. Puhtaalta näyttää. Eikä tosiaan tarttunut harjaa näyttää missään pisteessä, että kaikki lika lähti ihan ruiskuttamalla vaan. Onko kyseessä sitten ihmeaine, joka pesee kaikki autot ilman harjoja? Ei. Se ihmeaine on tässä. Eli auto hyvin vahattuna hyvällä vahalla. Se huuhtoutuu tuon tyyppisellä pesuaineella kyllä. Ilman, että sitä joutuu hinkkaamaan. Mutta siinä pitää olla hyvä vahakisten pinnassa. Tietysti esimerkiksi tämän Soft 99 Fusson kanssa tämä kestää sen 6-12 kuukautta käytössä. Jos vaikka keväällä ja syksyllä vahaa tuon auto, niin käytännössä pitäisi sitten saada tommosella snowfoamilla putsailtua sitten se auto läpi vuoden. Ei tarvitse jynssätä harjalla, sienellä ja pesukintaalla. Tietysti ennen vahaamista, niin sitähän se pitää kunnolla putsata, mutta se on sitten eri story se. Ei ole kyllä kokemusta noista muista snowfoameista. Varmasti laadukkaampakin tavaraa löytyy, mutta aivan näyttäisi ajava asiansa myöskin tuo. Ei yhtään hassumpi.